Moi, tervetuloa ensimmäisen videon pariin. Mä oon Valtteri Henrik, mä kuvasin Ice Skateista tänään vlogia. Mä toivottavasti tykkäät, muista tilaa kanavaa. Mä haluan tuhlaa liikaa aikaa, että mennään suoraan videon pariin. Eli ensimmäisessä ottelussa Juho Suvanto vastaa Elmeri Suominen. Tää otteluhan oli tosiaan rematch-ottelu. Ja Juho Suvanto voitti samalla tavalla mitä ensimmäisessä ottelussa, eli nilkka lukolla, mutta muuten ottelu oli tosi tasaväkinen ja mielenkiintoinen. Pakko sanoa, että Juho Suvanto oli kyllä tosi hienot noi fanijoukot. Sitten oli Eetu Ekeboom vastaan Antti Lauronen. Antti Laurasella oli kans tosi hieno walkoutti. Siinä oli tosi mielenkiintoinen se artisti, kuka tuli siihen walkouttiin. Matsikin oli tosi tasaväkinen. Ottelu oli hyvä, siinä oli paljon mielenkiintoisia kohtia, mutta Antti vaan dominoi kaikki tärkeimmät kohdat mun mielestä. Ja sillä sai niinku matsi itselleen tuomarin päätöksellä. Sitten oli Romeo Zanvaara vastaan Arne Autio. Tääkin matsi oli tosi mielenkiintoinen ja tuolla Imatran kannatusjoukot, ne oli kyllä tosi kovat. Niillä oli kaikki rummut ja kaikki messiset. Ne teki paljon mielenkiintoisemman niinku yleisön tähän matsiin, mikä oli tosi siistiä. Mut matsi oli kans hyvä. Mut sit taas Arne voitti tuomaripäätöksellä. Tuo oli mun hyvä ystävä Shaggy Shagmando. Shaggy oli treenannut tosi kovaa tähän matsiin. Mun mielestä Shaggy otteli tosi hyvin. Sillä oli hyvä liike ja tälleen. Mut mun mielestä Shaggy niinku rematchissa se tulee voittaa tätä ottelua. Mä sanon rematch tulee tästä ottelusta ja se tulee voittaa tätä ottelua rematchina. Sitten oli tosi hyvä matsi. Respect Shagille. Tässä mä haastattelin vähän Maxia. Suomen historian hienoin tapahtuma. Mä oon tosi iloinen. Mä en voi uskoa, että on nyt meneillään. Iltavat tulee koko ajan hienommaksi ja hienommaksi. Istumapaikat täyttyy, kaikki täyttyy. Kohta meistä on ihan täynnä ja tää räjähtää. No niin mahtavaa. Voitko näyttää vähän korua tätä kameralle? Mistä oot hankkinut tätä korua? Vai hieno. Ai hieno. Jos tällaisia koruja haluu, niin kannattaa katsoa Aisieno. Siellä on kohta nettisivut julkaistaan, sieltä voi tilaa koruja tälleen. Shoutout Aisieno. No niin mahtavaa. Kiitos tästä tapahtumasta. Kiitos paljon, nauttikaa. Tervetuloa. Sitten oli Gypsy Fighter. Gypsy Fighter oli tosi mielenkiintoinen. Siinä oli hyvä ottelu. Se oli joku venäläinen kaveri, short notice, joten respect sille, että se tuli ottaa tämän matsin. Se otteli ihan hyvin, mutta kyllä mä selkeästi näin että Miska, Gypsy Fighter oli vaan niinku yhden askeleen edellä joka tilanteessa. Mä näin, että se oli vaan kaikesta niinku parempi. Voitti ottelun. Siinä oli Face Off Brunon kanssa lopussa ja mä toivon, että tää ottelu ensi Ice Sketchissa olisi ihan sairas. Bruno vastaan Miska, joten tää matsi pitäisi kyllä nähdä mun mielestä. No niin, mä oon täällä with Nute Jones. Joo, mitä äijää? Mitä äijää? Mä tiedän, sulla on kova nyrkkeilytausta, milloin me nähdään sukkoa kehässä? No, mun piti olla täällä Ice Cageissa, mut se peruuntui. Ei oo mun vika, niin varmaan seuraavassa Ice Cageissa mä ottelen. Sut nähdään seuraavassa Ice Cageissa ottelemassa. Jos ketään vastustaja miettii, että vasta saa ottaa. Bro, mulle ihan sama. Nute Jones puhuu vähän, että se ottais Ice Cage 4 matsiin. Ketä vastaan jengi olisi nähdä, että se ottelu? Laittakaa kommentteihin. Musta tuntuu tois ihan sairas Helsingin jäähallilla Nute Jones. Tois ihan crazy. Nyt mä kysyn, milloin tulee albumi, bro? Ensi vuodessa. No niin, tykkää sun musiikista, milloin droppaat lisää musaa? No tammikuussa tulee albumi. No niin, kiittää ja sua ja ihan hauska. Sitten vuorossa oli Julia Klavalan ottelu. Julia edusti Krestia. Mä itekin treenaan Krestillä, joten totta kai mun piti kannustaa Krestin ottelijaa. Julia oli tällä hetkellä hallitseva nyrkkeily Suomen mestari, joten mä odotin, että tämä matsi menee just niin kuin tää meni. Että Julia vaan hallitsi kaikki tärkeät tilanteet ja voitti tuomaripäätöksen sitten ottelu. Ja siinä piti heittää Crest motherfucker, totta kai omaa seuraa pitää aina kannattaa. Sitten oli Lemar Tsingiskaan ja sen walkouttas Olli August. Kummatkin myrtsiläisiä, joten shoutout Myrtsi. Ja se oli Splashia vastaan ja tää matsi meni ihan niinku mä odotin, että Lemarin ottelukokemus ja ammattimaisuus vaan niinku kehäkokemus niinku näkyy. Et Lemar vaan niinku hallitsi kaikki tärkeät tilanteet ja se oli rentona siellä kehässä, että se vaan niinku näytti sen taidon ja kokemuksen ja voitti sitten tuomaripäätökselle. Sitten oli Hamadara vastaan Niko Korventaus. Niko Korventaus kans paljon isompi äijä, lihaksikkaampi äijä. Niin tää matsi meni silleen, että se vaan hallitsi tärkeät tilanteet ja voitti sitten tuomaripäätöksellä. Mut pakko sanoa Hamadaralle, että respect, että se tuli niin lyhyellä varoitusajalla sen veljen niinku tilalle ottelee. Tämän ottelun voittaa kaikin tuomari äänin. Respect kummallekin ottelijoille, mut hyvä matsi Nikolta, tosi hyvä matsi Nikolta. Sitten oli Apa-haastattelu tässä nopeasti. Ootko valmiin matsiin? Kyllä. Miten sä ajattelet, että tää matsi etenee sulta? Miten sä lopetat se vai? Se alkaa sillä, että tempo on kova, mä lähden nostaa tahtia eka erän jälkeen ja tokas se loppuu. Abdul Hussein on kyllä Suomen varmaan kovin vapaa-ottelija tällä hetkellä, että
Mä kyllä tiedän, että Abdul Hussein tulee pääsee varmaan vuoden sisällä tonne UFC:hen. Se on hienoa, että me nähdään se vielä Ice Cageissa Suomessa. Abba otteli tosi hyvin ja tosi tarkasti Husua vastaan. Et respect Husulle, että se otti noin kovan vastustajan. Mut kyllä Abdul Hussein, se oli vaan joka tilanteessa askeleen edellä ja se teki niinku sanoi, että laittoi painetta sit niinku myöhemmissä erissä ja lopetti sit ottelu kolmanteen. Sitten oli Abdi Dynamite Mufasa vastaan Salar Latifi. Tätä matsia mä otin kaikista eniten tossa kortissa. Mun mielestä Abdi voitti tämän matsin, vaikka tää oli tosi tasaväkinen. Ja Abdi on totta kai myrtsiläinen, totta kai piti kannustaa sitä. Mutta silti mun mielestä Abdi vaan 2 vuoden tauon jälkeen. Tuo oli tosi hyvä matsi silti, vaikka Salar on kans ihan älyttömän kova. Mut hyvä matsi. Tääkin pitäisi nähdä rematchin seuraavassa Ice Cageissa kyllä ihan varmasti. Semmoisen kysymyksen, että kumpi voittaa, Maga vastaan Teo? Tai tietenkin Teolle. Maga man, mä tultiin Maga takia tänne man. Teo vs Maga, niin on varmaan ihan kovin matsi tälle päivälle. Maga, muistakaa nimi Maga! Mä odotan Teo ja Maga kohtaamista. Mä luulen, että Teo vie. Teolla on viime kohtaamisesta 25 matsia kokemusta lisää. Hän on kehittynyt ihan hirveästi, mutta se on silti jännä matchmakeaus, koska Maga on niin paljon isompi ja sekin on kehittynyt paljon. Tää on tosi hyvä matchmakeaus. Mä vielä sanon tälle, että kyllä mäkin sanon Teo, koska Teo tänään sanoi mulle, että se muistaa, että mä oon käynyt Espoon alkeiskurssin ja mun sortsit on jäädytetty sinne telineen jatkoksi, niin mä sanon että kyllä se on Teo, joka tänään voittaa. Joo, niin no. X. Lopettanut jo. Ei oo näkynyt hetki. Lopetti huipulla. On. Mun sortsit on jäädytetty katto. Mut sitten Magalt oli tosi hyvä walkout, tommonen Khamzat Chimaev-mainen. Ja sitten oli Teo Kolehmaisen walkout. Teo Kolehmaisen oli taistotapulista siinä mukana, sekin oli ihan hieno. Sitten matsi oli rehellisesti matsi oli vähän tylsää. Totta kai mä ymmärrän, että Teo halusi vaan niinku voittaa, sillä oli paljon rahaa kiitos ottelussa. Mut mä olisin ottanut, että Teo olisi jäänyt enemmän just tuohon pystyyn, niinku, olisi tehnyt sen shown, koska rehellisesti tällä matsilla ei ollut mitään niinku merkitystä kummankaan uralle. Et siitä olisi voinut tehdä just semmosen niinku BMF-tyylisen niinku matsi. Mut kumminkin oli ihan mielenkiintoinen. Mut yleisö ei vissiin tykännyt tosta painimisesta, ettei ollut niin paljon pystyä. Ja se, että jos sä painit, että sä vaan jäät siihen päälle, niin sit olisi ehkä voinut hakea jotain lopetuksia joistain tilanteista. Voittaja on kaikin tuomarin äänin sinisen kulman Teo. Matsi ohi. Miten seuraavaksi? Treeni. Onko seuraavasta matsista mitä tietoa? Onko vaparia tai nyrkkeilyä? Ei oo tietoa, mä haluan treenaa nyt kunnolla, niin kuin mä oon treenannut tässä vähän aikaa sitten. Mä oon vähän lepää ja sitten jatketaan matkaa. Maga oli ihan selkeästi hyväksynyt häviöön, ihan hyvin. Oli vaan treenaa kovempaa ensi matsin jälkeen, mitä mä respektaan. Toi on tosi hyvä mindset. Tsemppi alkavaa YouTube-uraa, tilatkaa tää kanava ja painakaa peukkuun. Se on ihan ilmasta supporttia, mitä te voitte tehdä. Niin. Sitten shoutout Jaakko Parkkali, shoutout Bohemi. Mun mielestä Bohemi johonkin Ice Cageen. Bohemi olisi sairas johonkin Ice Cageen. Et mä haluaisin nähdä, että Bohemi, mä tiedän, että se treenaa vaparia, tää matsi pitäisi nähdä jotain vastaan. Mä sanoin, että Ice Cage tulee olla ihan kokonaan loppuun myyty. Tästä näette, niinhän siinä kävi. Kaikki paikat oli ihan täynnä. Oli siisti, kun kaikki valot oli päällä. Kaikki oli ihan niinku odottamassa tätä pääottelua. Sitten tässä nopeasti haastateltiin Mr. XRP, Henry Affletchia. Täällä näin, mitä matsi otat eniten? No eiköhän se toi viimeinen matsi melkein oo. Joo, Makvani. Niin. Voisi laittaa kaikki XRPt siihen. Mitä mieltä sä oot? En lähde lyömään vetoa kyllä. En oo seurannut tarpeeksi paljon. Kerro vähän tästä juomasta. Okei, tosiaan, mikä mulla on kädessä, niin mulla on omenatyrmäys, Ice Cage X W-yhteistyössä tehty juoma. Ollaan Maxin kanssa yhdessä keitetty tää juoma ja se on nyt eksklusiivisesti ekaa kertaa täällä Ice Cageissa myynnissä ja toivon mukaan, jos jengi tykkää, niin kohta kaikissa Suomen K-kaupoissakin. Jätkät haluais varmaan maistaa tätä, et oo maistanut vielä. En oo, pikku maistaa. Tehdäänkö tälleen, että mä otan mikin, sotat juomaan, korkkaa, kerro tää fiilikseen. Niin. Tää on ihan hyvä. Ihan hyvä. Tää on hyvä. Tää on omenatyrmäys. Äijä, tuli nyrkki naamaan. Pitäis olla kirpeä omena, niin kuin mitä lähdettiin hakemaan tuohon noin ja sitä ollaan duunattu. Tää on hyvä. Mutta jos paljon kofeiiniä, tässä pysyy niinku energia ylhäällä. Joo, 180 mg kofeiiniä. Päräyttää kyllä varmasti päiväkäynti. Ihan niinku V-energinä. Kyllä, just näin. Jos jengi haluaa, että toi droppaa hankin kauppoihin, niin menkää laittaa ihmeessä Vianchille viestiä ja Hassiselle viestiä. Tuo on tosi hyvin markkinoitu kans toi Ice Cagein kanssa, mut toi on niinku tyrmää sut, eli jos haluat tyrmääntyä, menkää maistaa toi juomaa, tuo on sairas. Mitä matsia sä otat eniten? Mä otan eniten Abba-matsi. Abba on yksi meidän kiinnitys meidän urheilijoista, niin ehdottomasti Abba-matsi ja meikä pääsee sinne Abban seuraksi kävelemään tonne noin, niin en oo aikaisemmin päässyt, niin tulee olemaan upea kokemus.
Nyt oli tää Sex Mania Walkout ja Makvanin Walkout. Tää oli niinku varmaan kohokohta tässä eventissä. Tää oli ihan sairas. Ja varsinkin kun ne jäi tohon eteen. Sitten yleisöhän oli totta kai Makvanin puolella, kun ollaan Suomessa. Oli ruotsalainen vastustaja. Niin kaikki kannusti Makvania, oli tosi hieno tunnelma ja kaikki vaan niinku oli Makvanin puolella, se oli semmoinen yhtenäisyys. Et kaikki halusi nähdä, että se Makvan voittaisi nyt matsin. Ja tää matsi oli tosi mielenkiintoinen, tää oli oikeasti varmaan paras matsi tällä kortilla. Meinas tulla ekas eräs kyllä Anaconda, mutta se tuli sit kolmannes erässä. Niin kuin mä luulin, että se jossain vaiheessa tulee jossain painitilanteessa. Se oli tosi hyvä, että Makvan voitti, jotta saadaan Makvan Ice Cage 4. Sitten tulee tosi sairas matsi, mut mä en tiedä ketä osaa se ottelee, joten täällä tulee olemaan kyllä sit yllätys. Ehkä se on Abba kaalaattaa se, joten toi jos kans tosi siisti matsi nähdä. Jos te haluatte nähdä mut ennen Ice Cageissa kuvaamassa kans jotain kontenttia, laittakaa ihmeessä kommentteja. Mä muuten sieltä paljon parempaa, kun tää eka video, paljon laadukkaampaa video. Mut ennen Ice Cageissa tulee olla ihan sairas, ostakaa nopeasti liput ennen kuin ne on loppuun myyty, koska nyt on viimeksi loppuun myyty. Nähdään ensi Ice Cageissa.